Mutta jos on 4 muuta, varmasti kavereita. Lemoi Niina! No se haluaa tota puhua sinun kanssasi ryhmäpuhelua. Jeesuksesta. Eikö se halua puhua munkaan Jeesuksesta siis? Se rakastaa puhua Jeesuksesta. Ai hemmetti! Se toi uho meni nyt jo rikkiin. Huono uho. Ei nyt se on vaan että sun alla on aito pelaaja, mutta silläkin on pikki. Ei nyt tää ufo nyt ampu, et varsinainen ufo, et ammu mua. Mitä tää ufo nyt ampu? Joo, tää on, mä nyt tuli pelaa. No, et tuo tänne, mene pois. Ja mä oon täältä hetkellä... Tuo on aika harvinainen, mä oon lobbyn äänekkäin. Tää on aika harvinainen momentti, kun mä oon lobbyn äänekkäin pelaa tällä hetkellä. Tietysti se on kyllä ihan sairaan. Jossakin on puska. Tuossa on vihu. Ainakin jos ei muuta. Hei, come on. Sinä olet lovi. Kuole. Die. Kiitos. Haluukko? Mennäänkö hippaa? No ei sitten. Hän ehti kuolla jo ennen sitä. Pikaksella lähti yhtä näitä. Mitä himput ja kuka heitti ton vammasen jutun? No niin, näettekö sä tän kaveriin mäpis? Mä ainakin näen. Tällä oli mini. No niin, hei kattokaa. Ei jos katsot kanoa, et sä kuulut varmaan heti. En kuollu. No niin, niin ei mut... Ja siinä pelaa, siinä pelaa tää alla. Siinä pelaa, pelaa. Niin onki. Mä oon muuten usein pelaa. Mihin se meni? Palo on sisään niinku kaikki muutkin. Nää on nössöjä. Hei, mä oisin seikannu sen. Hei. Okei, mä kyllä tein sen yli 100 huu. Mä ei me oltais ees tarvittu apua, mutta joo. Sitä pitää aina kusettaa. Tyyppejä. Niin, mutta sitä kusettaa aina kiva. Saada vähän tappua. Ja kuka mua ampuu ja mistä? Tuolta. Mä ammutin täältä päin. Täällä. Just sieltä. Ei ollut tässä. Mun vieressä ei ollut kettää. Kato, burgeri ei päässyt karkuun. Et burgeri ammu alusta. Ei oo kivaa. Et nyt ammu. 8 tappoo melkein. Hei, come on, et nytten. Ei me aina saanut mun 8 tappoa. Himputi. Himputti. Ei mä, ei kuka ei mene ajamaan, tää on mun ufo. Mun ufo. Minun ufoni. Kukaan ei ammu minun ufoani. Hei, tuolla on sulla iso. Siinä olis sulla medaarikin. Mäkä hakee. Joo, siellä on ihan squadi. No, joo, ne on squadi. Eikö tää muuta tää yhden pistettä? Mä elkku tuu sille, mä tuun sinne. Elkku, tää saa sinne sinne. Joo, mä hittasin siihen sieltä. Yks pitäis alas. Ei mitään! Joo, mä knokkasin se. Ole hyvä viimeinen.
Mä hittäisin siihen vielä valkosta, et se kuolee mahdollisimman mä nopeesti. Joo, mä menen kuolemaan. Älä koet kuolemaan. Yks on valkosella. Aivan lovi. Valkosella. Se on ajovansotti, joo. Tossa on yks, se on valkosella. Hei, kävää! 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 Joo, mä... Neljä... Kyllä tää yks nyt tässä on. No kun mä tapoin ne kaikki muut. Ei muuta, kato! Veritääks legit joku 30 tapon vuodessa? No mä tapoin sen nyt tässä. Ja kuka ei muuten lähde? Hei, come on! Mihin sä kuolit? Se oli, no mä olin ottamassa tota muskaria siitä, mutta joo. Niin, se oli varmaan toi tuli. Mä olin just ottamassa, joo se oli just se, kun mä olin ottamassa muskaria, mutta ei. Huijuma. Mä haluan mun taktikalin vielä takaisin. Miks tää? Kuka tuo heitä? No en tiedä, mutta... Ei tuolla pelaajia, mä lähden hakemaan mun ufo. Kuka ei pääsi vielä viime. Ai niin, mutta jos tää ufo tuhoutuu vielä kerran, niin mä... Ei, tässä on botti. Tässä on botti. Mä päästiin botti. Ei mä ammuin tällä ufoa, et ammu sitä ufoa. Tää on jumissa tää ufoa. Tää alus meni... Voi juma! Tää peli on oikeesti ärsyttävä. Ihan oikeesti. Mulla on 10 tappoa, 10 tappoa. Ei, mä voin sanoa, että se on hyvin onnekasta, jos mä oon partiossa. Oijas Pasi sieltä. Joo, se on helppo. Ai että. Joo, tää on helppo voitto. Elkku, tuntuu hyvältä. 50. No ei pysty enää. Ei ku oota. 20 pysty. Ei nyt enää pysty. Ku ketään ei ois saanut kuolla, mut kuoli 3 tyyppiä niin. Aivan valkoisella tää RPG Jonne. Just se. Elkku, saaks se RPG? Mun sijoin Skarri. Tänne se Skarri, kiitos. Ja silloin vielä Spasikin vielä. Ei juu, ei mun Skarri pääse Spasikin kanssa. Spasikin. Kuka ampui singalla? Mä sanon sitä tiimillä. Minä, mutta kun mä haluan tota... RPG-ammoa. Ja miksi tää burgeri ei muuten puhu? RPG-ammoa saisko? Tossa on ne kaikki, mitä... Sori! Elkku! Niin? Mulla on... Mä sain tuolta Spasia lekesnipyn. Mulla oli vahingossa pustalkki, niin ei toimi. Onks teillä RPG-ammo? Oh. Ai burgeri! Onks sä luullut koko ajan, että mä oon huut? Tossa Elkku me hakee. Siinä on 2, mulla jo enempää. Burgeri! Onks sä koko ajan luullut, että tota, me ollaan kuullut? Täällä jossain on kai vihuja. Joo, mä käyn tappaa. Elkku, ei ihan täällä toi mä tilaa. 89. Joku skannas. Mä se kuka ikinä se onkaan, joka skannas näkee. Joo, no... Se on tossa, se on aion one shotti. Yes. Mä sain sen tää tapettua sen tyypi. Rakenna vaan. Jäi. Joo, se oli nousi eli. No, siinä on sulla. Älä ota sitä. Tässä on pelaaja, mä kuolen sille ehkä, koska mä pesän... Mulla on niin paljon, mulla on pelkkää epikkiä legeä. Tää on voittu peli, niin. Tää on niin voittu. Älä ei, nyt, ei, jos sieltä tulee jotkut liian hyvät. Saanko mä medaariin? Nerf herderi. Okei, musta tuntuu, että nää pelaa. Nerf ei koskaan kuulua. Tossa! Oikin mä kuolen, mä kuolen. Mä kräkkäsin, se on aivan one shot jäi. Varo, mä tapaan tonkin.
Katsotaanpa tämänkin, kun kaikki ne tulee aukkoista. No niin, ei tää tappina. No niin, ei. Joku et finaa. Mä oon 25. Tää on vanssotti. Elkku, tää on niin vanssotti. Tällä oli pelkkää legeä aseita. 10 HP. Joo, tällä on pelkkää legeä ja epikkiä. Tulkaa hakee. Mä en halua mitään näistä. Eikö mä haluu tossa nipukilla ottaa? No tässä on kaikkee. Tulkaa hakee. Mä otan noin isot kantoon ja sitten mennään. Mä vedän yhden medaarin kyllä. Älkää otte kun minä ei. Mulla on niin hyvät aseet. Tässä on sit isoja, tässä on isoja ja tossa on medaaria ja... Mulla on 3 isoja ja 6 miniä. Ai niin, mutta täälläkin oli tänään luutti. Voisiko kellään antaa yhtään mitään? Elkko, onko sulla RPG-ammoa? No, on mulla 3 yhteensä. Hettäkää Elkulla RPG-ammoa silloin. Ei oo. Siis mä en ymmärrä, miksi mä nykyään saa ollenkaan RPG-ammoa koskaan. Vai siis kun mulla on RPG, niin mä saan sitten RPG-ammoa. No siis mulla on aina silleen, että aina kun mulla ei... Elkko, yksi tyyppi meidän lisäksi! Vedetään nouskouppi vikaa! Nouskouppi on... Niin... Ei, vaan pikillä. Tai no, kuna vaan. Onks teille pädei? Oh, yks. Laittakaa pädi, Elkku laita pädi, lähetä etsiä sitä. Koska se on yksin. Ei kun oota, mä haluun heittää sitä tällä ihme... Tässä mä haluun heittää sitä tolla tuolilla tai kottikääkryllä. Mä haluun tappaa sen kottikääkryllä. Mä haluun tappaa sen kottikääkryllä. Mitä botti? Mitä osuus ei se varsin. Ei, älä nerf herderi. En mä oisin halunnut vetää sitä linnun pelättimellä.